Hei kaikki ja tervetuloa Loomtastic-sivulle ja uuteen askarteluun nimeltään Loom Bands. Mulla on täällä mun edessä pari esimerkkiä Loom Band rannekkeista, jotka olen tehnyt mun lasten kanssa, jotka ovat 5- ja 6-vuotiaita. Tämä askarteluharrastus tulee alkuperäisin Yhdysvalloista ja on ollut supersuosittu siellä viime vuoden aikana. Ja tämän vuoden aikana se on sitten hiljattain saapunut Eurooppaan ja on nyt yksi suosituimpia askarteluja Englannissa, Hollannissa, Ranskassa ja Saksassa. Ja nyt uskon, että sama villitys on tulossa tänne Suomeen. Hauska asia tässä Loom Band askartelussa, että se sopii sekä tytöille että pojille. Ja iät varmaan siitä 5 vuodesta ylöspäin, mutta se on myöskin vanhemmille hauska harrastus tehdä yhdessä lasten kanssa. Näitä eri malleja, mitä voi tehdä, on satoja ja YouTubesta löytyy eri videoita, mutta myöskin tästä minun kanavasta löytyy ajan mittaan uusia videoita suomeksi, miten näitä nauhoja voi tehdä, sekä muita neuvoja, miten erilaisia rannekkeita pystyy tekemään. Mitä sitten tähän Loom-nauha-askarteluun tarvitaan? Ensinnäkin tarvitaan tällainen Loom-teline, mikä on periaatteessa muovinen teline, missä on rivitappeja, mitkä sitten käytetään tähän askarteluun. Toinen asia, mitä tarvitaan, on tällainen koukku. Se voi olla joko muovista tai metallista. Ja sen avulla sitten loomataan rannekkeet, jotka tehdään 3. tärkeästä osasta, eli näistä kuminauhoista. Ja nämä kuminauhat voi ostaa eri värisinä. Ne voi olla yksivärisiä tai raidallisia tai melkeinpä mitä vaan voi ostaa nykyään. Ja idea on sitten, että näitä kuminauhoja laitetaan näiden tappeihin päälle eri tavoilla ja sitten tämän koukun avulla loomataan ne kiinni eri rannekemalleiksi. Toivon, että te innostutte tästä harrastuksesta yhtä paljon kuin minä ja mun lapseni. Ja jos teitä kiinnostaa ostaa teline, koukut, kuminauhat tai muita tähän liittyviä asioita, niin ottakaa yhteyttä tämän Facebook-sivun kautta.